Uusitie-lehdessä listattiin toukokuussa 23 hengelliset kesäjuhlat. Ensimmäisiä näistä vietettiin jo toukokuun lopulla ja viimeisiä vietetään lokakuun alussa. Olen vierailut elämäni aikana useilla hengellisillä kesäjuhlilla ja mielikuvakseni on tullut se, että kesäjuhlat tarjoavat melko hyvän ikkunan sen järjestävän tahon identiteetistä. Uskoakseni näin on myös kansanlähetyksen kohdalla. Kansanlähetyspäiviä tarkastelemalla voi nähdä paljon siitä, millainen hengellinen liike kansanlähetys oikeastaan on. Katsotaan siis hiukan, mitä voimme päätellä kansanlähetyksestä kesän 2025 kesäjuhlien perusteella. Tässä vaiheessa jo haluan muuten huomauttaa, että juhlan ohjelma on monelta osin edelleen katseltavissa ja kuunneltavissa kansanlähetyksen YouTube-kanavalta. Jos et siis ollut mukana juhlilla, niin kannattaa käydä tutustumassa tarjontaan YouTubesta. Kansanlähetyksen identiteetistä kertoo ensinnäkin liikkeen keskustoimisto ja sen yli 20 rakennusta. Siis tämä alue, jossa kansanlähetyspäivät järjestetään. Aluetta kutsutaan sekä lähetyskeskukseksi että kansanlähetysopistoksi. Kansanlähetys osti tämän alueen lokakuussa 1968 Hausjärven kunnalta tyhjäksi jääneen koulukodin tilat. Lähetyskoulu siirtyi Ryttylään, kun tilat oli saatu talkoovoimin remontoitua käyttökuntoon. Lähetyskeskus on edelleen tänä päivänä vahvasti liikettä yhdistävä ja sen identiteettiä määrittävä liikkeen keskuspaikka. Lähes kaikki kansanlähetyksen ystävät ovat joskus vierailleet lähetyskeskuksessa. Kansanlähetyspäivien ohjelmasta huomaa myös liikkeen vahvan yhteisen pappeuden painotuksen. Raamatun opetus on runsasta ja keskeisiä opetuksia ovat pitämässä yhtä lailla maallikot kuin paimenet, niin miehet kuin naisetkin. Jokainen on kutsuttu käyttämään sitä lahjaa, jonka Jumala on hänelle yhteiseksi hyväksi suonut. Raamattu on liikkeelle rakas ja sitä tahdotaan opettaa eri-ikäisille ja erilaisissa tilanteissa. Kansanlähetys onkin läpi historiansa pyrkinyt toimimaan kaikenikäisten ihmisten parissa. Tämä käy ilmi myös kansanlähetyspäivillä. Lapsille ei ole vain päivähoitoa, vaan jo 3-vuotiaista alkaen heille on omaa ohjelmaa ikäryhmittäin. Tätä omaa ohjelmaa löytyykin kansanlähetyspäiviltä kaikenikäisille ihmisille. Kansanlähetyspäivät pyrkivät olemaan myös tukevasti ajankohtaiset, erityisesti kanavissa käsitellään ajankohtaisia aiheita, kuten Israelia, vainottuja kristittyjä ja lähetystyötä Venäjällä. Oma kanavansa on myös kristilliselle ihmiskuvalle ja senioreille. Sunnuntaina päälavalla keskustellaan lähetystyön tulevaisuudesta. Näiden ajankohtaisten teemojen kautta välittyy hyvin se, että kansanlähetys pyrkii olemaan ajassaan mukana, mutta kiinnittymään vahvasti Jumalan sanaan. Myöskään laadukasta musiikkia ei ole unohdettu. Houseband johdattaa juhlakansan tilaisuudesta toiseen laulamaan sekä hengellisiä klassikkoja että virsiä, kuten myös uusimpia hengellisiä yhteislauluja. Lauantai-iltapäivän kruunaa lähetysjuhla, jossa lähetystyöntekijöitä siunataan uusille työkausille. Mukana on myös ulkomaisia vieraita lähetysyhteyksistämme. Tämä kertoo hyvin lähetystyön vahvasta ja tärkeästä merkityksestä liikkeemme identiteetille. Liikkeen 100 vapaaehtoiset järjestävät yhdessä nämä päivät. Kansanlähetyspäivät ovatkin ennemmin kansanjuhla kuin työntekijöiden voimalla kasaan puristettu kokonaisuus. Kansanlähetyspäivät kuvaa hyvin sitä, miten kansanlähetyksessä yhdessä haluamme olla rakentamassa tätä liikettä ja viemässä evankeliumia eteenpäin. Yksi silmiinpistävä muutos suomalaisessa kristillisyydessä on viime vuosituhannen lopulla alkanut syvempi ehtoollisen merkityksen ymmärtäminen ja arvostus. Tämä muutos on koskenut myös kansanlähetystä ja näkyy kansanlähetyspäivillä. Messua vietetään sekä perjantaina että sunnuntaina, ja nämä ovat muodostuneet yksiksi kaikkein suosituimmista tilaisuuksista. Mukana on eri-ikäisiä ihmisiä vauvasta vaariin saakka. Kansanlähetys on lähetysherätysliike.
Se kiinnittyy vahvasti Jumalan sanaan ja pyrkii rohkeasti kohtaamaan aikamme erilaisia ilmiöitä, ja tämä näkyy vahvasti myös kansanlähetyspäivillä. Ensi kerralla, kun vierailet hengellisillä kesäjuhlilla, niin mietit tätä kysymystä, mitä nämä juhlat, joille osallistun, kertoo sen järjestävästä tahosta ja heidän identiteetistään. Rukoillaan yhdessä. Pyhä Jumala, me kiitämme siitä, että sinä pidät meistä huolta. Me kiitämme siitä, että olet meille jokaiselle antanut erilaisia lahjoja ja kutsumuksen. Me kiitämme kansanlähetyksestä ja siitä, miten se on saanut viedä evankeliumia eteenpäin sekä kotimaassa että aina maailman ääriin saakka jo lähes 60 vuoden ajan. Siunaa tätä liikettä ja sen työtä myös jatkossa. Näin rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen.